Adesso prima. Ammussia. Poi adesso si è mi ti ha tappato. Questo è il coto. Ammussia. E si il poico. Ammui. Niin sä sanot aina. Ei vittu. Mä ajutin sen sille, että se tynny on räjähtänyt, kun se tuut siihen. Huutaut se tynnyrille. Missä Ande? En mä tiedä. Kyllä se... Ei se sano, että se et pelaa. Buddy left your channel. Onko se vittu Jere? Erkki, mä postaan sulle yhden koodin. Joo. No heti alkaa tai juttu. Joo, heti. Mä postaan sen heti. Näin siis läppi, se on läppäri. Postaa sen heti, Berke. Joo, tarjot sä mulle kalja sitten pässis. Voi kyllä tarjoa. Tääks mäkin tuu pässi. Pähkinät et tiiä, ne on aika tyyni. Ää, minnekään! Puhu tuli. Vittu! Mitä oikein duunaatte? Hakataan. Mitä Kerttunen tekee? Heittää rautasi lattialle. Ei vaan Jami ei luovuta kossissa niinku sinä luovutat Dark Soulsissa. En mä luovuta, mä menin nukkumaan. Vittu on kerttä hiiliä sille koneeseen. Mitä? Mitä? Sana. Niin on mitä sillä hiiliä näkyy. Hiiliä sinne koneeseen kuuluva. Niin kuulu. Kuultu niin siellä unissaan vitun vauva. Onko se unissa? Hiili, se puhuu jotain viin kaminaa vittu puulla. Niin mäkin mietin, et se... Vittu! Aha! Mitä vittua tapahtuu? Talminen, siltä tolta kuulostaa ei luovuttaja. Talminen, sano A. A. Tolta kuulostaa luovuttaja. Mä luovutan, että menen nukkumaan öitä. Hauda on vakavaa. Muutkin dokaa. Oho, ketkä? Kerttunen ja Hyvinkää. Missä on bileet? No klik klik klik, kuka se vittu naputtelee? Mä olin just sellaiset legendaariset naputukset kuuluu, kattelin et Jari on tässä. Joo joo joo. Kuuluu mä. Ei vitu. Biisi, se oli se Päivi biisi. Niin, Päivi. Kube ja Tuutti. Päivi. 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 Missä Päivi? Tämä ei desu, Päivi. Vittua nyt taas. Joo, mitä vittua? En mä tiedä, mä oon ihan vitu häseis. Miksi? Mulla on nälkeä, ei oo ruokaa, vaan haluaa kauppaa. Miksi et sä käydä siis, et sä puhut juttu puolta pystytä, et sä menet kauppaa? Mitä vittua? Onko kaikki hyvin? Haukottelija tuli toi ääni. No niin, nyt mä poistun lahjaa. Ahaa. Oot sä masentunut? Tarkoitin, että tänään. Yeah, I don't know.
Pelkää duuri, mitä vamma. Tää. On. Se on äänenpaininen. Miksei mene kiinni tohon pakoputkiin? Joo, kuule, ihan vitu hyvä kysymys. Tää on vitu hyvä kysymys. Mä en tiedä, miksi mun ääni tuli tolle. Tää hieman levyks. 40 sait. Mannanana. Isältä päin. Halla meihin itämään jäi. Huhtikuu on kuukausist julmi. Mikä? Sireenejä kurviin. Haiva sun kavereisen ironia näkee. Sun matka sattu loppu leikki. Tai niinku viis. No. Melkein 10 vuotta vanhemmat siis peli. Coastin se, tota, mikä vittu se, se yks mappi. Se ei kyllä sopinu yhtään siihen vittu koko peliin, kun se oli ihan vitu iso ja sit kun sitä pelas konsoli, niin konsoli ei jaksanut lataa sitä vittu. Mitä vittua? Oko, okay. Mitä vittu tapahtui just? Noni. Jaha. Se lukee se koodi siihen. Siellä vitu tehtäväs. Se oli... Oi vittu! Time to take it up close and personal. Mä uhraudu jäkeltä puolesta. Hei miten? Jotain mulle käy noin he. Vittu hakataan sen ennen sitä vitun nuolisen, jos se taas vittua sitä tekemässä. Ei vittu! Mä uhraudun se oleminen. Se kuoli. Säkin taisit just kuolla samalla varmaan. Joo, mä sanoin, mä uhraudun. Thanks. You are a true friend, Yami. Aha! Eeppistäkö se just löi sitä saatään reunaa? Mä en tiedä pääsikö mä sinne kun tota on niin. Sit, mä oon aktivoinu nää kaikki mobit. Niin, sit kun mä pääsin niihin tikkaihin niin ne kaikki vaan pyörii siinä mun vieressä. Pahalta näyttää mä kuolen tähän. Ai ai vittu mulla on vähän healtti. Joo! Mitäs sä oikein kuolit? Mä join estukseen, se ei ehtinyt hiilaa mua täysillä. Saatana. Ei vittu, mä en oo seivontaa koko ajan kun pelannut. Ei mitä vittu kerttuna. Oota, snipaa sinne bullimonge. Älä vittu. Pitää varmaan rakikuttaa. Tuleeko ne sinne? Älä vittu. Mä en vittu varmaan lupettikin kaikkea tää uusiks. Erkki, mitä vittu? Mitä? Mitä saatana? Bullimongille tänne asti sieltä. Mitä vittua? Ei nyt toi vauhti riitä. Ei. Ei, päästiin me oikein se. Tomalaista perseilyä saatiin aina ennenkin. Ai vittu mä säikähin. Ai saatana. Onks joku skoutti? Mikä vittu sulla? Ei, se oli mene. Ei vittu! Nice. Kun alkaa pelaamaan Rocket League, niin se on vittu 1.7 giga päivitys jonossa. Pelaa nyt vittu sit tota. Vittu! Ei saatana! Arvaa vituttaako? Harvittaahan toi. No mun vitu selain kaatu. Joo, kaatu! Selain kaatu! Mitä vittua tapahtuu? Joo, mieli klekki.